laitetaan nyt kaloja talvivaralle pakkaseen. Me kysyttiin vähän aikaa sitten Kalastajan kanavan puolella ja kalaruoka.fiissä, että mikä tämmöisessä kalan säilymisessä talveksi kiinnostaa ja olisiko jotain kysymyksiä. Ja kävi ilmi, että aika paljon kysymykset liittyy vakumointiin ja säilykkeisiin. Ja havaittiin, että vakumointiin liittyen oli niin paljon epäselvyyksiä ja kysymyksiä ja säilyvyyteen liittyviä ihmettelyjä, että mä ajattelin, että tällä kertaa puhutaan vakumoinnista lähinnä pelkästään ja vähän niin kuin niitä perusideoita siihen liittyen ja mitä se on ja miksi sitä tehdään. Ja sitten tehdään niistä säilykkeistä toisella kerralla toinen juttu. Vakumointiinhan siis tarvitaan erilaisia laitteita. Mulla on tässä tämmöisiä niin kutsutun entry levelin eli aloittelijoiden härveleitä ja mä otin näitä tähän käyttäjän siksi, että ei tarvita mitään kauhean kummallisia vakumointilaitteita, että saisi tehtyä hyviä juttuja. Tässä on itse asiassa tämmönen akkukäyttöinen härveli, tosi näppäri mökillä. Sitten on verkkovirralla toimiva tämmönen pikkuvakumointilaite. Ja sitten on olemassa vielä kammiovakuumilaitteita. Mä näytän muuten millaisia nekin on. Kammiovakuumilaite on tän näköinen härveli. Eli idea on siis se, että tuote vakumoidaan ja se laitetaan tänne kammion sisälle. Sitten kansi kiinni ja sen jälkeen vakuumi. Toki on siis perinteisesti kalaa ja muita elintarvikkeita laitettu talvivaralle pakkaseen erilaisilla muillakin tavoilla. On ollut pakasterasioita, kelmua, tämmösiä minigrippusseja. Mutta jos me halutaan oikeasti säilyä kalaa ilmatiiviisti niin, että se säilyy tosi hyvänä ja tosi kauan, niin näille ei ikävä kyllä hirveästi tee mitään. Näillä voi toki säilyä kalaa niin kuin vähän aikaa, että jos niin sulla on joku pieni satsi, minkä sä haluat laittaa pakkaseen, niin laita ihmeessä, on tää parempi kuin ei mitään. Mutta silloin se kala pitää käyttää ihan niin kuin lähiaikoina, esimerkiksi niin kuin parin viikon sisällä. Säilyvyysaika on maksimissaan kuukausia. Ja lopputulos on hyvin erilainen. Näihin siis pääsee sit ilma kuitenkin jossain vaiheessa, että sen huomaa sitten erilaisina makuvirheinä ja pakkasen polttamina ja muita tällaista. Että kun joskus lueskelee noita vanhoja juttuja, missä on kerrottu siis kalan säilyvyydestä pakkasessa, niin yleensä ne on perustunut siis tämän kaltaisiin säilytysmuotoihin eikä vakuumiin. Vakuumilla päästään huomattavasti pidempiin säilyvyysaikoihin. Vakuumipusseista vielä vähäsen. Tässä on tämmöisiä niin kutsuttuja sileitä pusseja, valmiiksi määrämittaisia. Näitä käytetään noissa kammiolaitteissa, eli ei käytetä näitä nyt. Näihin perusvakuumilaitteisiin käytetään tämmöisiä niin kutsuttuja kanavoituja tai rasteroituja pusseja, taikka sitten tämmöistä rullaa, mistä voi sitten leikata sen mittaista pätkää kun haluaa, että jos vaikka kokonaisia kaloja vakumoi, niin nämä on siihen niin kuin erittäin käteviä. Mut first things first, niin kuin on tapana sanoa, silloin kun vakumoidaan tai muutenkin pakastetaan, tai itse asiassa käsitellään yleensäkään elintarvikkeita, niin hygienia ja puhtaus on tosi tärkeää. Eli otetaan ylimääräiset asiat pois. Mulla on tässä puhdasta alkoholia. Mä siis desinfioin mun kädet. Toinen vaihtoehto on sitten, että kun on saippua kuuraus ja se on itse asiassa näitä desinfiointeja ja muita parempi ja tehokkaampi, mutta mä oon tottunut käyttää alkoholia, niin ei tarvitse aina juosta tuolla käsienpesualtaalla niin paljon kuin mä puuhaan täällä mun omalla keittiöllä. Sitten toinen tosi tärkeä juttu. Eli se minkä tänne vakuumipussiin laittaa, niin se siellä myös on. Eli vanhaa kalaa ei kannata alkaa vakuumoimaan ja ainoastaan puhtaita, hyvin käsiteltyjä elintarvikkeita, tässä tapauksessa kalaa vakuumiin. Ja mitä tuoreempana se kala sinne vakuumiin menee, niin sen parempi. Tässäkin tosi olennaista se, että ihan kuin muutenkin kalaa niin kuin ruuaksi otettaessa, niin hyvä kylmäketju, puhtaus, muista verestää kala ja roudaa se kylmässä kotiin. Ja se ei itse asiassa ole niin uskomattoman olennaista, että sen kalan pitäisi mennä niin kuin niillä minuuteilla sinne vakuumiin. Se voi mennä sinne esimerkiksi
kuolonkankeiden jälkeen, eli siis niin kuin päivän tai 2 sisällä, se on ihan fine. Mutta semmoista niin kuin viikon vanhaa kalaa ei kannata ehkä alkaa enää vakumoimaan. Toki se on sitten eri asia, että kypsennät sen jollain tavalla ja vakumoit sitten, mutta se on sitten taas toinen juttu. Puhutaan siitä erikseen joskus toista. Ajattelin näyttää teille niin monta esimerkkiä, että tämä meikäläisen Kotijärven valikoima ei oikein riitä, niin mä kävin hakemaan tutuilta kavereilta kunnon kalakaupasta malleja. Mulla on täällä haukea, kirjolohtaa, ahventa, siikaa ja sit vielä muikkuja. Nää laitetaan. Katsotaan kohta mitä niistä syntyy ja minkälaisilla kikoilla niitä kannattaa laittaa vakuumiin. Mulla on tässä erittäin komeinta Saaristomeren ahventa. Ja vastoin yleistä harhaluuloa, tai se harhaluulo ehkä kaikilla ole, mutta kokonaista kalaa voi aivan mainiosti vakuumoida. Mutta se mitä sun pitää tehdä, ja niin kuin aikaisemminkin on puhuttu, niin tietenkin kalan pitää olla tosi tuore, niin kidukset pois ja pitää suolistaa. Eli sellaisenaan se säilyy oikeastaan tosi hyvin pakkasessa. Mulla on tässä näitä valmiita pusseja, näyttää siltä, että tää on itse asiassa tälle ihan sopivan kokonen. Noin. Täällä on tämmönen tippaura kanssa, mutta mä en nyt tarvii sitä, niin mä otan sen tästä veke. Joissain laitteissa voisit vielä valita kanssa sen, että onko se niinku kuiva elintarvike vai kostea elintarvike. Mä tulkitsen tän nyt kosteaksi, niin valitaan se asetus täältä. Ja se syy siis, minkä takia vakumoidaan ja miksi vakumointi parantaa säilyvyyttä, on siis se, että se ottaa hapen kokonaan pois tästä yhtälöstä. Ja lämpötilan lisäksi, eli bakteriologisen toiminnan lisäksi, niin happi on yksi pahimmista elintarvikkeiden pilaajista. Eli kun otetaan happi pois, niin säilyvyys paranee todella merkittävästi. Ja se mitä mä tykkään yleensä tehdä, kun mä vakumoin kaloja pakastimeen, mä merkkaan sinne pyyntipäivän tai ostopäivän ja sitten vakumointi- ja pakastuspäivän. Sitten nämä fileet. Mun mielestä vakumoidessa tai vakuumin parhaat hyödyt saadaan irti silloin, kun se tuote vakumoidaan ja laitetaan pakkaseen niin kuin täysin käyttövalmiina. Eli kun esimerkiksi saat vaikkapa reilumman ahven saaliin, sopivaa ruokakalaa sattuu tulemaan paljon kerralla tai muuta, niin käsittele ne valmiiksi fileiksi tai siihen muotoon, miten sä aiot ne käyttää. Ja pakasta ne niin kuin annoksina, eli ei silleen, että sulla on niin kuin kilotolkulla tavaraa niin kuin yhdessä isossa vakuumissa, vaan silleen, että on esimerkiksi 2 hengen annos tai paistinpannullinen niin kuin kalaa yhdessä vakuumissa. Ja nyt kun mä puhuin vielä siitä, että käsitellään noin kalat niin kuin käyttövalmiiksi, niin tämähän on toki ahven filettä, mutta mä vielä byksaan nää, eli otan ton keskiruodon tosta veke, niin nämä on sit oikeesti sulatuksen jälkeen niin täysin valmiita pannulle. Moni kalamies tai nainenhan varmaan tietää, että tässä ahvenella, tässä fileessä on vielä vähän ruotoa ja se menee tossa, sormella voi tunnustella sen ruotorivin tosta. Sen kun ottaa pois, niin sit sen jälkeen nämä on täysin ruodottomia. Mut vakuumoinnista vielä sen verran, meillä tuli semmonenkin kysymys, että kannattaako kalat suolata ennen vakuumiin laittamista? No ei kannata. Eli siis kaloille ei tehdä mitään toimenpiteitä muuta kuin siis niin kun käsitellään se käyttö valmiiksi. Et sitten niin kun sulatuksen jälkeen vasta nämä suolaukset ja muut. Ja siinä se on valmis pakkaseen. Käydään laittaa. Sitten hauki. Tää on varmaan yksi yleistyneisimmistä kotimaisista kaloista, mitä tällä hetkellä on. Ja aivan huikea raaka-aine. Ja tätä kannattaa mun mielestä käsitellä niin kuin 2 tavalla. Ja otetaan tuosta ensin tuo Y-ruoto pois ja sitten sen jälkeen niin mä kerron pari tipsiä. Varsinkin jos tulee enempi haukea kerralla ja käsittelee niitä kerralla, niin pakastaa nämä ruotoiset osat sitten erikseen. Tämähän on se perinteinen anopin pala.
mutta koska minä rakastan anoppiani, niin mä syötän nää kyllä ihan itselleni, varsinkin jauhettuna. Mutta eli pakastaa ne joko tällaisenaan, tai sitten jauhaa ne kerralla valmiiksi ja pakastaa sitten sen jauhelihan. Eli nyt sitten, jos haluaa vielä jalostaa tätä eteenpäin, niin yksi mikä on todella helppokäyttöinen esimerkiksi arjessa, niin valmis haukisuikale. Niin mä teen usein niin, että mä pilkon tän vaan valmiiksi paloiksi, kuten myös tämän ruodottoman osan. Toki jos haluat ihan sellaisenaan paistaa filettä, niin sitten vakuumoit ja pakastat ihan sellaisena, ei siinä mitään. Mutta tää on todella kätevä esimerkiksi arjessa, jos haluaa vaikkapa tehdä jonkun haukivokin tai haukikastikkeen tai mitä tahansa muuta, niin tässä on semmoinen niin helppokäyttöinen tapa. Niin se hauen jauheliha. Mulla on tässä nyt valmiiksi jauhettua haukea. Ja tää on ihan todella hyvä raaka-aine siis vaikka mihin. Ja nyt kun oot käsitellyt sitten niitä haukia vaikka isomman määrän kerralla, niin jauhat tosiaan ne ruotoiset osat. Tai vaikka niitä ruodottomiakin osia, jos haluat nimenomaan käyttää jauhelihana. Koska tää hauen jauheliha on todella monikäyttöistä. Sulatuksen jälkeen pannulle sellaisenaan tulee tosi hyvää kalamurua. Sitten voi pyöräyttää färssin, kalapihvit, kalaburgerit, you name it. Jauhettu kala on sitten niinku kaikista herkin pilaantumaan, niin sitten jos esimerkiksi siinä kesäkuumalla perkailet tai syksyn viileissäkin perkailet ja jauhat kalaa, niin 15 asteen lämpötila ei riitä. Että yritä pitää mahdollisimman kylmänä. Mutta toki jos se kala on just nostettu järvestä tai merestä ja sitten perattu, niin se on sen lämpöistä kuin se on. Sitten jauhetaan ja sitten nopeasti vakuumiin ja sitten pakkaseen. Ei siinä mitään. Se kalan oikea siis säilytyslämpötila jääkaappiolosuhteissahan on 0-3. Saa olla vaikka puolikas aste pakkastakin. Mutta kannattaa oikeasti tsekkaa sitä niin kuin kotijääkaapin lämpötilaa, että se on oikeasti riittävän kylmä. Ja pakastimiin -18 on minimi, mutta -24 olisi parempi. Ja nopeeta pakastamista aina. Se on elintarvikkeille hyväksi ja silloin se pakastus on kunnollinen. Ja sitten tälle jauhelihallekin mä teen niin kuin noille muillekin, että painellaan se tommoseksi levyksi, niin se sulaa mahdollisimman nopeasti. Ei ole mitenkään välttämätöntä, että elintarvikkeet tai tämmöinen vakuumoitu kala sulaisi jotenkin super nopeasti. Se on paras sulattaa niin kuin hitaasti, mutta hallitusti, niin se kannattaa tehdä niin, että illalla jääkaappiin, niin aamulla se on sitten niin kuin valmis. Esimerkiksi tämmöinen sopiva levykin on hyvä. Et se on niin kuin huono vaihtoehto, että jos sulla on semmoinen epämääräinen möykky, missä on niin kuin ohuita kohtia ja paksuja kohtia ja sitten se on reunoilta jo sulanut kauan sitten, mutta sisältä vielä jäässä, niin se on tavallaan se huono kombo. Eli tämmöisiä tasaisesti sulavia vakuumeja, niin niitä olisi niin kuin paras tehdä. Noin. Siinä on nyt 400 grammaa hauen jauhelihaa odottamassa sitä, kun joku ilta on, tulee töistä ja haluaa pyöräyttää tosi nopean vaikka haukibolon tai pyöräyttää muutamat haukiburgerit. Seuraavana vuorossa muikut. Ja nyt sitten tulee monta kerettiläistä ja toisille uusia asioita, joten pysykää rauhallisina siellä ruutujen takana. Ensinnäkin siis mä oon huuhtassut nämä muikut nopeasti jäävedessä niin, että ne pysyy kylmänä. Mutta tämä parantaa säilyvyyttä ja makua varsinkin vakuumoidessa ja pakastaessa. Mä tykkään tehdä näin. Jos te ette halua huuhtaista kaloja, kun vanha kansahan on sen jotenkin kieltänyt, että kaloja ei saisi jotenkin niinku vedestä nostamisen jälkeen niihin ei vettä enää saisi koskea, mutta mä oon eri mieltä. Mä huuhdon aina kalat, niin kuin varsinkin tämmöiset pikkukalat, jos ne on ollut ne on perattu tai puhkottu tai jotain muuta. Tää, mun mielestä ne pysyy silloin pidempään hyvänä ja raikkaamman makuisina ja tuoksusina. Että jos ette halua tehdä, niin sitten ette tee, mutta minä nyt näin teen. Niin ja sitten se toinen asia oli se, että varsinkin tämmöisiä pieniä sesonkikaloja, niin voi ja ehdottomasti kannattaa vakuumoida.
Eli mulle tuli yllätyksenä se, että juteltuani muutamien tuttujen kanssa, kun mä sanoin, että joo, että laitoin keväällä tuli hyvin silakkaa tai tuli hyvin tai sain hyvin muikkuja tai muuta, että mä laitoin ne annoksina vakuumiin ja pakkaseen, niin sitten oli pitkä hiljaisuus siellä puhelimen päässä silleen, että saako silleen tehdä? Tai voiko silleen tehdä? No totta kai voi. Tämähän on nimenomaan sitä edullisinta ja fiksuinta sesonkikalojen käyttöä, kun nämä pienet parvikalat, niin silloin kun ne on sesongissa, ne on hyvin kohtuuhintaisia, huokeita, edullisia, niin ostakaa niitä silloin kalastajilta ja vakumoikaa itsellenne pakkaseen, koska sitten kun se sesonki on ohi, niin sitten sen jälkeen hinnat pompsahtaa tai niitä ei saa ollenkaan. Niin tää on mun suositus. Mutta laitetaan muikut pakkaseen ja ihan esimerkin vuoksi niin näytän myös niin muitakin kaloja. Eli tässä on talven pientä silakkaa. Sama juttu täällä, eli nämä on siis puhkottu ja perattu, suolistettu, niin tälleen ne säilyy hyvänä tuolla pakkasessa. Ja kun nämä tuoreena sinne pakkaseen menee, ja kun nämä on yön yli tasaisesti sulatettu, niin nämä on käytännössä tuoreita sen sulatuksen jälkeen. Ja sitten toiset kalat. Mulla on tässä pieniä kuoreita. Ja tämmöiset ihan pienimmät kalat, kuin vaikkapa sitten neulamuikut tai jotkut tällaiset, niin nämä voi sitten vakumoida ja pakastaa kokonaisena ja käyttää sellaisena. Näistä ei, toki jos haluat ryhtyä urheilemaan, niin ei muuta kuin päät pois ja vähän sisuksia pois ja sellaisena. Mutta pikkukaloja voi ja saa ja kannattaa vakumoida ja pakastaa. Sitten jos tuntuu siltä, että noi muikut on, kun ne on huhtastu, niin liian kosteita, niin ne voi ihan sit vaan kuivata. Eli levittää vähän paperille. Tai mulla nyt on karitaliinaa tässä. Ja tässä sitten kans se idis, että kun pakastat näitä pikkukalojakin, niin tasoittele ne tänne vakuumiin tämmöiseksi niin kuin yhden kalan levyksi. Eli ei sille, että ne on täällä niin kuin sikinsoki ja limittää ja lomittaa ja niin kuin osa on paksuina levyinä ja sitten osa niin kuin yksittäin. Eli sen jälkeen nämä on helpompi sulattaa ja sulaa tasaisemmin ja myöskin siis pakastuu nopeammin. Eli sillä pakastusnopeudellakin on väliä. Eli nopea pakastus, laadukkaampi kala. No niin, eli kun tämmöisiä kokonaisia pikkukaloja kun pakastelee ja vakuumoi ja nämä on nyt huuhtaus, niin täällä voi olla vähän kosteutta, niin mä laitan ton tippalistan tonne takas. Ja tänne kannattaa laittaa toi pussin pää niin, että jos täältä sitä kosteutta tulee, niin se menee tonne uraan, niin se on sitten helppo sieltä putsaa. Eli tässä nyt selkeästi näkee, että täältä on jonkun verran kosteutta tullut, mutta se ei välttämättä haittaa yhtään, eli tsekkaat vaan, että tää vakuumi on tiivis ja toi sauma on ehjä, niin silloin kaikki on jees. Eli ei muuta kuin pakkaseen. Noniin, ja sitten vielä siika. On muuten aika komea siika. Oli sitten syyssesongin tai kevätsesongin siikaa, niin siihen liittyen tuli ihan spesifejä kysymyksiä ja se liittyvät vähän savustukseen ja siihen, että kannattaako siika, niin jos haluaa savustaa, niin ensin pakastaa ja sitten sulattaa ja savustaa vai toisinpäin, eli ensin savustaa ja sitten pakkaseen. No, varsinkin tällaisten vähänkään rasvasempien kalojen kanssa homma on niin, että savustus aina sulatuksen jälkeen. Eli siinä, jos pakastaa lämmin savustettua kalaa, niin siinä pakastuksen yhteydessä se kalan rakenne jotenkin vähän muuttuu. Ja sitten kun sä sulatat sen kalan, niin tavallaan ne kaikki mehevät rasvat ja öljyt ikään kuin vapautuu sieltä väärällä tavalla ja se kala tuntuu niin kuin paljon kuivemmalta ja siitä tulee vähän ehkä semmoinen niin kuin purumainen se niin kuin rakenne. Siitä tulee niin kuin paljon kuivempi. Eli jos haluaa siis jemmata kalaa pakkaseen ja sitten savustaa myöhemmin, niin se onnistuu aivan mainiosti. Ja varsinkin esimerkiksi sitten sesongissa, jos siikaa tulee reilusti, niin sitten tosiaan muutenkin ne kannattaa siis
niitä kannattaa pakastella. Mulla on tossa nyt kevätsesongin siikaa, niin mä oon pakastanut tolleen pareittain. Ja nää toimii tälleen erittäin hyvin. Sama juttu kuin muidenkin kokonaisena vakumoitujen ja pakastettujen kalojen kanssa. Eli suolistus, kidukset pois ja niin sit sen jälkeen vasta vakuumiin ja pakkaseen. Siika on sitten vielä aika herkkä kala verrattuna moneen muuhun. Et siika kannattaa niin kun miettiä, että mitä sillä aikoo tehdä sen sulatuksen jälkeen, koska esimerkiksi nyt nämä on just hyviä vaikkapa savustukseen, mutta pakastuksen ja sulatuksen jälkeen niin se rakenne on paljon herkempi ja sitten esimerkiksi niin fileoidessa niitä pitää olla tosi terävät veitsit ja kaikkea muuta, että se liha menee vähän niin kuin, se rakenne höltyy niin kuin jostain syystä enemmän kuin muilla kaloilla ja sitten tulee vähän semmoinen niin kuin puuromainen siitä lihasta herkästi, jos käsittelee rajusti. Eli siika kannattaa valmistella ihan siihen lopulliseen muotoon, missä sen aikoo käyttää. Ja tämmöiset menee sitten hyvin kokonaisena kyllä savuun. Yksi asia, mikä tulee mieleen tästä vielä, kun katsoo näitä kaloja, jos haluaa, silloinhan on ihan selvää, että jos kala ei ole siis vakuumipakattu, vaan että se on jossain niinku kelmuissa ja tämmöisissä, niin, ja pakastimessa on lämpötilan vaihtelu ja muuta, niin sinnehän kertyy siis niin kuin jäähilettä, joka on merkki siitä, että se kala on sulanut ja pakastunut ja sulanut ja pakastunut ja sulanut ja pakastunut lukuisia kertoja. Ja sitten siellä on pakkasen polttamaa ja kaikkea muuta. Se alkaa vaikuttaa selkeästi makuun. Mutta nyt näissä vakuumihommissa, kun näitä kattelee, niin tuossa nyt aluksi epäröin, että hetkinen, että onko tänne tullut jäähilettä, mutta ei itse asiassa olekaan. Se oli vaan tuossa vakuumin päällä. Tai sit ja silloin tietää, että vakuumi on esimerkiksi niinku huono, jos siellä on niinku ihan selkeitä ilmataskuja ja vakuumi on jotenkin löysä, mutta tää on ihan siis niinku piukeessa edelleen. Eli tää on ihan priimaa tavaraa, voi niinku huoletta käyttää. Mutta eipä silloin, jos kala on vakuumissa ja pakkasessa, niin se säilyy aivan hemmetin pitkään. Eli ihan turhaa olla niinku hätäilemässä jonkun parin kuukauden takia, että tämmöiset rasvasemmatkin kalat niin menee heittämällä yli vuoden. Eli toiset on silleen, että ne on talvella sain ja kyllä pitää ennen syksyä sitten taas syödä. Ei ole mikään pakko, jos ei ole käyttöä, eipä niitä nyt turhaan tarvitse siellä väkisin säilöä. Mutta hyvin vakuumoitu, tuoreena vakuumiin mennyt ja hygienisesti käsitelty kala, niin 2 säilyy aivan priimakunnossa. Tää siika on jo sen verran iso, että mä näytän tässä samalla, että miten tää toimii tää rulla. Niin pistetään tää siika vakuumiin tuohon pitkään pussiin. Eli pelkkä saumaus silloin, kun käytetään tätä pitkää pussia, niin toinen pää pitää ensin saumata. Noin, eli siellä on nyt sauma valmiina. Ja tää siika on tosiaan vähän herkempi kala kuin muut, että siinä vaiheessa kun toi vakuumi näyttää valmiilta, ettei toi vakuumi purista liikaa, niin mä painoin saumausta, niin se on silloin valmis. Eli sen ei tarvii antaa puristaa sitä niinku aivan nesteitä pihalle, että se niinku tavallaan vaikuttaa ehkä siihen rakenteeseenkin jo. Nyt kun tuli puhetta siitä, että näitä voi säilyttää pitkiäkin aikoja, niin laitetaan siis, jos epäilet, että käytät kalaa harvoin tai muuta, niin kannattaa sinne se puosikin laittaa. Niin eipä tuu sitten niin kuin epäilystä siitä, että mikä se oli. Mutta kun mä sanoin äsken, että niin kuin kala säilyy hyvänä, siis hyvässä vakuumissa helposti vuoden tai jopa 2, niin se tarkoittaa sitä, että sen pakastimen pitää silloin olla oikeasti kylmä. Eli ei mikään pakastelokero, ei se siellä säily. Et pitää olla siellä niin kuin -20 niin kuin kylmemmällä puolella mielellään, eli -20, -24, niin sit menee paremmin. Teollisuudessa käytetään vielä kovempia lämpötiloja, jos halutaan niin kuin säilyttää tai pitää pakastettua kalaa niin kuin mahdollisimman pitkään. Se vaatii kyllä sen, että vakuumointi on hyvä, raaka-aine on lähtökohtaisesti erinomainen ja sitten sun pakastin on hyvä, niin silloin se onnistuu kyllä. Eihän niitä kaloja tarvitse säilyttää 2 vuotta, mutta se on mahdollista. Ja siinä ei niin kuin, elintarviketurvallisen laadun kannalta, niin
ole niin kuin pienintäkään ongelmaa. Mutta laitetaan kaveri pakkaseen. No niin, sitten vielä suomalaista huippulaatuista kirjolohta. Näytetään tästä semmonen graavauskikka vielä ja pistetään vakuumiin pari medaljonkia ja keittopalat. Ennen kuin mä nyt viilän tän niinku pienemmiksi, niin mä kerron siis siitä graavauskikasta. Eli nyt jos haluaa olla niin kuin oikein noheva, niin sä voit periaatteessa tehdä graavikalat jo nyt esimerkiksi joulun varten valmiiksi. Eli otat semmosen palan kirjolohta kuin haluat ja suolaat, sokeroit, maustat, miten tahansa ikinä teetkään, mutta laitat sen vakuumiin ja pistät saman tien pakkaseen. Ja sitten pari päivää ennen joulua, 3 päivää ennen joulua, niin otat sen sulamaan jääkaappiin, niin samalla kun se sulaa, niin se graavaantuu. Ja se on aatoksi valmis. Kirjolohallahan ei siis niinku varsinaista niinku sesonkia ole, kun se on kasvatettu kala, eli sitä saa läpi vuoden. Mutta ajatellaan nyt vaikka talven varautumista sillä lailla, että joskus kirjolohia nostetaan ja teurastetaan enemmän kuin joinakin toisina hetkinä. Ja usein niitä semmosia aikoja on esimerkiksi just syksyllä. Niin jos löydät kirjolohta esimerkiksi tosi kohtuulliseen hintaan ja tosi laadukasta, niin osta silloin ja käsittele sitä valmiiksi, niin pelastaa muutaman arki-illan sitten talven aikana helposti. Mutta tehdään tästä nyt esimerkiksi niitä pari hyvää medaljonkia ja sitten tehdään keittokalaa. Toi vatsalieve saa mennä keittoon. Mulla on tässä valmista kirjolohikuutioa, niin laitetaan nää kans vakuumiin, niin tässä on sit keittokalat valmiina, kun mä tarviin seuraavan kerran. Ehkä hieman kookas pussi tälle kalamäärälle, mutta menköön tällä kertaa. Laitetaan samalla noin medaljongit kans valmiiksi. Sitten jos pussi on esimerkiksi niin todella liian suuri, niin näitähän voi aina pienentää. Mut siinä on syntynyt nyt paljon vakuumiin valmista tavaraa talven varalle. Käydään heittämässä nää pakkaseen. Tossa löysin, kun kävin laittelemassa noita muita tavaroita pakkaseen, niin tässä on itse asiassa esimerkki just siitä, että miten ei laiteta kalaa tai lihaa tai mitään muitakaan elintarvikkeita pakkaseen talven varalle. Tää on nimittäin varmaan semmonen tyyli, miten aika monessa taloudessa tai perheessä tehdään tai on tehty. Tässä on 2 tuommoista perinteistä rapina- tai pakastuspussia päällekkäin. Tää on nimittäin tehty meidän kissoille niin kun, tämmöiseksi niin kun, samalla kun on perattu niin kun kaloja tai mitä tahansa muita tai on saatu metsästäjiltä peuraa tai jotain muuta, niin laitettu tämmöisissä pienessä nyssäköissä niin kuin kissoja varten syrjää. Ne tykkää, ne ei ole niin tarkkoja siitä mausta, kunhan se on niin kuin, näin niin kuin periaatteessa ok. Eli älä tee näin. Tämä ei ole missään tapauksessa ilmatiivis. Tämä tuote palaa tuolla pakkasessa tällä tavalla pakattuna.
eikä se säily kun siis ehkä puoli vuotta maksimissaan ja silloinkin niin kuin eläimille. Että tää ei ole oikea tapa. Älä tee näin. Mut siinä se suurin piirtein kuulkaa oli. Päällimmäiset rautalankavinkit kalan vakumointiin ja pakastamiseen ja talven varalle säilymiseen. Laittakaa tuohon alas kysymyksiä, jos tulee mieleen jotain, mihin mä en pystynyt vastaamaan. Sitten vaan ruokakalaa ylös talven varalle. Muista nämä pääpointit, eli kunnon kylmäketju, kalan verestys, puhtaus, hygienia ja kunnollinen vakumointi, kunnollinen pakastus, niin silloin ne kalat säilyy tosi hyvänä tosi kauan. Moikka!